No, mikä mua pelotti? Mua pelotti aika paljon se, että tämä kampusalue on aika suuri ja monimutkainen, mutta kyllä sitten loppujen lopuksi tuli aika nopeasti tutuksi. No ja mä oon kokenut ehkä haasteelliseksi sen, että mä oon tässä kouluohella ollut töissä koko ajan ihan ykköseltä asti, mutta kyllä se on ihan hyvin onnistunut mun mielestä tässä koulunkin ohella. No, valitettavan useinhan se vapaa-aika kuluu tuolla leipätehtaalla, mutta sen lisäksi niin mä aika paljon tykkään rakennella erilaisia asioita, niin kuin mökillä vietän aikaa, rakentelen siellä, puuhastelen ja sitten mä paljon kotona suunnittelen ja valmistan erilaisia huonekaluja ja valaisimia. No, sähkötekniikan mä valittin oikeastaan ihan sen takia jo silloin amikseen mentäessä, että sähkö on semmoinen asia, että sitä on aika vaikea ymmärtää niin kuin lukematta sitä asiaa. Että monta muuta asiaa ymmärtää ihan tekemällä, mutta sähkö kyllä vaatii sen. Ja sitten mä ihan tahallani otin semmoisen alan, mistä mä en tiennyt yhtään mitään. Mä oon paljon miettinyt sitä, että mikä se mun unelma-ammatti olisi. Se ei pakosti ole mikään sähköön liittyvä, eikä se pakosti ole insinöörialakaan. Mutta tämä koulutus antaa ihan mihinkä tahansa työhön todella hyvät mahdollisuudet ja kilpailukykyä työmarkkinoilla.